Liikkumisen suositukset ikäihmisille. Paikallaanolon tauottaminen. Ikäihmiset istuvat tai makoilevat valveilla ollessaan melkein 11 tuntia päivässä. Miehet viettävät aikaa paikallaan enemmän kuin naiset. Paikallaanoloa kertyy helposti esimerkiksi televisiota katsellessa, kutoessa, lukiessa ja tietokonetta tai puhelinta selatessa. Suositus on tauottaa pitkäkestoista paikallaanoloa aina kun voi. Paikallaanolon tauottamisen hyötyjä. Vetreyttää niveliä. Se helpottaa liikkeelle lähtöä. Virkistää mieltä ja kehoa. Vilkastuttaa verenkiertoa ja vähentää turvotusta. Helpottaa pitämään verensokerin tasapainossa. Vinkkejä paikallaanolon tauottamiseen. Koukista ja ojenna nilkkoja. Suorista ja nostele polvia istumisen lomassa. Oikaise ja venyttele seisten. Kierrä ja avaa rintarankaa. Nouse välillä seisomaan. Ojenna lonkat ja pyöritä hartioita.